Hilvi. Hampaaton läski on maistamassa Raimpovin Amerisan burgeri-ressinkiä. Minä juuri sitä, oliko se veelikseni, ressinkiä kokeilin, niin testataanpas, millaista tämä Raimpovi on. Otetaanpas täältä tämä suoja pois. Noin, ja sitten klusiikka rumaani käteen ja puristet hampas. Hyvin saman näköistä tämä ainakin on. Ja tuoksukin aika lailla samanlainen. No, kokeillaan maistaa. Joo, ei ole muuten hirveästi makueroja. Tämä on kyllä halvempi. Oikein maukasta soosia. Ja tämä voisi toimia hampparin välissä ja vaikka Arjelan piirakan päällä hyvinkin. Joo, arvonnaksi tälle voisi antaa 4/5. Niin oikein miellyttävän makuinen. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni soosaa solaa. Tekipäs se hypy. Noin, iloista päivää kaikille. Se on morjes.